Me varmistamme, että tuhannet ihmiset voivat työskennellä puhtaissa ja ehjissä työvaatteissa. Työvaatepesulla työskentelystä, niin mulla oli mielikuvat aika yksiselitteisiä, että oli sellainen käsitys, että pyykki tulee, laitetaan koneeseen, otetaan kuivuriin ja pakataan asiakkaalle takaisin, mutta tämä onkin paljon laajempaa. Se ei ole vaan sitä pyykin pesemistä. Olen työvaatepesulan puolella tullaamassa, sitten olen ripustamassa, tarkastamassa, robotilla jakelijana, tuotannonohjaajana ja pakkaajana. Ja sitten työskentelen myös puhdastilapesulan puolella steriilipyykin kanssa. Tykkään työstä, kun se on monipuolista, että päivät menee nopeasti. Se on mun mielestä rikkaus, kun saa tehdä montaa erilaista. Mä suosittelen Lindströmiä nimenomaan just sen monipuolisuuden takia. Ja täällä näkee työnsä jäljen. Se on todella kiva, kun sä näet, että sun työsjälki menee eteenpäin ja kaikki menee niin kuin kuuluu. Et se on palkitsevaa. Mä koen, että mun työllä on suuri merkitys, että monet tuhannet ihmiset voi työskennellä puhtaissa, ehjissä, toimivissa työvaatteissa. Että on turvallista työskennellä